Hirvii. Ja onpa tuon lätkön maistelemassa täällä Pissatop Havajia. Täällä lukee, että savustettu kankkulaistu ja änänäspala. No, minun mielestä änänäs ei kyllä pissan päälle hirveästi sille ei kuulu, mutta en kokeillaanpa, jos se tällaisessa menisi kinkun kanssa lusikoitessa. Aika savuinen skankun tuoksu sieltä tulee. No niin, onpa lusikkaan ja pistetään käkättimeen. Kinkku on kyllä hyvin suolista. On täällä aika vähän tuota änänästä sitten on. Se ei sillä älyttömästi tässä häiritse makeana hyvän noin suolisen skinkun kanssa. Kyllä tätä ennemmin syö, kun nyt selkää saa ottaa. Tämä on hyvä välillä tämmöistä kinkkua syödä, kun tosiaan sen lääkäri mulle sanoi, että pitäisi porsaanlihan syöntiä vähentää. Sen tilalla sitten ne kinkkukin. Se voisi tälle antaa 3,5/5. Ihan hyvän makuista. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan punaista maitoa. Noin, olkohan ihmisiksi. Se on morjes.